Mitä monimutkaisemmaksi ja haastavammaksi ympäristö organisaatioiden ja brändien ympärillä muuttuu, sitä vaikeampi on ennakoida, ketkä sidosryhmät kiinnostuu organisaatiosta, mitä he ajattelee, mitä mediat kirjoittaa. Ja viestinnän johtamisen opiskelijat tutustuu siihen, että minkälainen suhde ja miten voidaan rakentaa sidosryhmien ja organisaatioiden välillä ja minkälainen maine muodostuu organisaatioille. Viestinnän johtamisen opiskelijana sinulle selviää muun muassa, kuinka viestitään kriisitilanteissa, miten viestintä tukee muutostilanteita ja toisaalta, miten viestinnällä tuetaan organisaation strategiaa. Lisäksi sinulle selviää, kuinka julkiseen mielipiteeseen vaikutetaan digitaalisessa ympäristössä, kuinka julkista keskustelua monitoroidaan ja toisaalta kuinka varmistetaan sidosryhmien luottamus. Meidän alan arvostus on jatkuvassa nousussa ja osaajien työtilanne on ihan erinomainen. Meiltä valmistuneet työskentelee esimerkiksi viestintätoimistoissa, viestintäkonsultteina, verkkoviestintävastaavina ja viestintäpäällikköinä ja johtajina yrityksissä, järjestöissä ja julkisella sektorilla. It ain't just the award-winning teachers of corporate communication who are familiar with many organizations, but our studies contain practice and we collaborate with real organizations. Kaikki viestivät, harvat johtavat.